Toiseksi viimeisenä liikkeenä on kaikkien naisten lempiliike. Tehdään pakarapotkuja. Tällä liikkeellä saa siihen pyllyyn muotoa, mitä kaikki niin paljon peräänkuuluttaa. Ollaan kontillaan, kädet tuossa suoraan hartioiden alapuolella. Ja nostetaan polvi ilmaan, aktivoidaan jälleen vatsalihakset. Ja tuodaan polvi hiukan tänne eteen ja aloitetaan semmoisella pienellä vatsarutistuksella. Sitten työnnetään hallitusti jalka taakse. Täällä pakarasta jännitystä, aktivoidaan takareisi ja lantio pitäisi olla hallinnassa. Sitten hallitusti takaisin, vatsarutistus ja taas. Tässäkin saadaan kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Vatsalihakset ja pakara ja takareisi.